Ensinnäkin, jos haluamme peruuttaa Netflix-tilauksemme, menemme hakukoneeseemme ja etsimme Netflixin. Siirrymme viralliselle sivulle, valitsemme profiilin ja menemme oikeaan yläkulmaan kohtaan tili. Klikkaamme ja meidät ohjataan sivulle, jossa voimme muokata tilimme tietoja. Nyt valitsemme hallinnoi jäsenyyttä ja selaamme alas kohtaan peruuta jäsenyys. Meille esitetään useita vaihtoehtoja, kuten vaihda suunnitelmaa, keskeytä 3 kuukaudeksi tai peruuta. Meidän tapauksessamme valitsemme viimeisen vaihtoehdon peruuta ja sen jälkeen painamme viimeistele peruutus. Tässä vaiheessa meille ilmestyy viesti, jossa kerrotaan, että jäsenyys peruutetaan, mutta voimme silti nauttia sisällöstä tiettyyn määräpäivään asti. Tämä viestiin liittyy myös pieni kysely, joten vastaamme siihen vaihtoehtoon, joka parhaiten sopii meidän tilanteeseemme ja painamme viimeistele. Lopuksi meille ilmestyy vahvistusviesti, jolla varmistetaan, että tilaus on peruttu oikein.